Nimeni on Madeline Guantes, olen 31-vuotias. Tarinani alkaa siitä, kun olin 1-vuotias. Kun olin 1-vuotias, vanhempani erosivat. Kasvoin ilman isää. Olin aina yksinäinen, aina surullinen ja vaipuin masennukseen. Vuodet kuluivat ja 6-vuotiaana äidilleni todettiin syöpää. Ja silloin meidät häädettiin pois kotoamme. Joten meidän piti mennä perheen ystävän luokse asumaan. Äitini ystävällä oli 2 poikalasta ja he käyttivät hyväkseen sitä, että olin yksin ja ahdistelivat minua. Ajan kuluessa sekaannuin prostituutioon ja silloin tapasin miehen. Hänestä tuli väkivaltainen. Hänellä oli tapana lyödä minua. Pahoinpiteli minua fyysisesti, verbaalisesti ja henkisesti. Silloin aloin käyttää enemmän huumeita. Sekaannuin yhä enemmän prostituutioon. Ja silloin kaikki viha alkoi kasvaa sisälläni. Suunnittelin tappavani ihmisiä. Olin aina kateellinen. Tappelin aina. Yritin jopa tappaa perheeni. Olin tehnyt listan siitä, miten tappaisin perheeni, koska en halunnut kenenkään olevan onnellinen. Aloin nähdä painajaisia. Kun menin nukkumaan, tuntui siltä, kun joku olisi päälläni ja kuristaisi minua. Tuntui siltä, kun joku löisi minua. Kun heräsin, kehossani oli mustelmia. Tuntuin, kun joku ompelisi suuni. Kuulin jonkun huutavan nimeni, ja kun käännyin, ei ollut ketään. Se oli piina joka ikinen päivä, päivin ja öin, ja halusin vapautua siitä. Olin peloissani. Olin monta päivää syömättä, käymättä ulkona, koska olin niin peloissani. Otin ekstaasia, poltin ruohoa, otin sienet ja otin lääke, jota nimeä en muista. Ja koska otin paljon lääkettä kerrallaan, kehoni ei enää reagoinut. Sydämeni alkoi lyödä nopeasti. Tiesin, että kaikki ei ollut hyvin. Minun valtasi pelko ja tajusin kuolevani. Kehoni ei reagoinut enää, ja yliannostuksen aikana muistan sanoneeni mielessäni Jumalalle, että jos hän on tosiaan olemassa, niin pyysin, että hän antaisi minulle mahdollisuuden. Kun olin menossa kotiin töistä, vastassani oli nainen evankelioimassa kadulla, ja hän muisti minut ajoilta, kun olin nuorempi ja kävin kirkossa. Hän kysyi vointini, ja minä valehtelin, kerroin olevani onnellinen. Ja yritin hymyillä, mutta hän tiesi, etten ollut onnellinen. Hän tiesi, että olin masentunut ja että jokin oli pielessä, joten hän kutsui minut Jumalan palvelukseen. Hän sanoi, että jos menisin sinne, niin elämäni muuttuisi. Minulla oli tatuointeja, lävistyksiä ja ajattelin ihmisten tuomitsevan minua pukeutumistyylini vuoksi, mutta se olikin päinvastainen. Kukaan ei tuominnut minua, vaan he halusivat auttaa minua. Vapautukseni kesti hieman. Pastori sanoi, jos sinä uskot, niin sitten olet vapaa, ja minä uskoin vapautuneeni pahoilta hengiltä. Sen jälkeen kaikki muuttui. Mielini muuttui. Ajatus siitä, että tappaisin perheeni, oli poistunut kokonaan. Nukun hyvin öisin, en kuule enää ääniä, en ole enää masentunut. Itsemurha-ajatukset, viha, huumeiden käyttö poistuivat kokonaan. Sen jälkeen halusin tietää, kuka pyhä henki on. Muistan, että meillä oli valvominen perjantai-yönä ja pastori sinä yönä sanoi, että he, jotka uskovat, saavat. Ota vastaan pyhä henki. Ja minä olin niin varma, että pyhä henki oli minussa. Rakkaus valtasi minut. Olin niin onnellinen, kuin jokin olisi halannut minua. Muistan, kuinka halusin kertoa kaikille, että Jumala on olemassa. Että Jumala rakastaa ja hän voi muuttaa kaiken. Muutkin huomasivat muutoksen minussa ja kysyivät, mitä oli tapahtunut. Näytin erilaiselta. Hymyni oli erilainen. Sanoin, että Jumala,
mikään ei ole mahdotonta Jumalalle. Jumala pystyy mihin vaan. Jos hän muutti tarinani, hän voi muuttaa kenen tahansa tarinan.